Poliisi. Roikonen, terve. Mikä kuulkaa kauppakeskuksessa avointeovien päivät? No ketä siellä on? No täällä on lauma dinosauruksia syömässä pakastealtaalla. Roikonen, mitä sä oikein pelleilet siellä? En mä mitään pelleile. Kyllä ne ihan liskolta näyttää. Justiisa. Noista lähtee muuten makea soundi. Ja äskeistä parempaa ruokakomeroa ei oo nähty. Näin ei, on. Kyllä mutsi on syöpää, kun tietäis, että me löydettiin himaan näin nopeesti. Kyllä, niin juu. Olisikin. Nyt kun on mahat täytä, niin soitetaan. Niin kuin aina kotiluolassakin. Tästä se lähtee. Mitäs me?